Olen Annika, pohdiskelija, elämää kohtaa utelias ja aina kiinnostunut kaikesta yliluonnollisesta, vaihtoehtouskonnoista, hengellisyydestä sekä kaikesta siitä, mikä ei sovi tavalliseen muottiin. Haastattelin ympäri Suomen henkilöitä, jotka pääsevät ääneen kertomaan omista elämänkatsomuksistaan ja jakamaan oman tarinansa. Pääsin kuulemaan heidän tarinoita elämästä ja sen eri ulottuvuuksista, myös rajan tuolta puolen. Kun sitten niin lähdetään, että missä on lähin D-linja, missä on lähin. Silloin on annettu tehtävä, lähdetään liikkeelle ja kun sitten se varpu osuu siihen, niin siinä kohdalla kun se tulee, niin se vetää voimakkaasti alas. Ja tämä on sitten, että tässä se on. Niin, että sä tunnet sen selkeästi. Se vetää todella. Että se vetää sen niin voimakkaasti, että ihan rystyset melkein menee valkoiseksi, jos sanotaan silloin, kun se vetää sen siihen. Joo. Tänään olemme taas jälleen tutustumassa uuteen aiheeseen. Tuttuun tapaan tälläkin kertaa kanssani on täällä vieras. Ja ole hyvä, saat esitellä itsesi. Kerro meille, miksi olemme täällä tänään keskustelemassa. Minun nimeni on Tiina Lindholm ja olen luonnon salaisten voimien asiantuntija ja teen tällaista yliaistillista tutkimusta ja tutkimuksia. Ja kaiken tämän tarkoituksena on saada tilanteita korjattua kotona, perheissä tai työpaikoilla, että ihmiset voisivat paremmin ja että myös ihmisten omat energiat virtaisivat paremmin. Että nykyään ihmiset on aika tukossa ja moni tarvitsee apua, että pääsisi eteenpäin ja energiat taas virtaavat. Eli tämä liittyy kaikki tämän tyyppisiin asioihin. Eli sä oot tällainen auttaja, voisiko sanoa? No, voi sanoa kyllä, että jo aikanaan peruskoulutukseni oli terveydenhuollon alalta ja sitä kautta ja sitten tuli se auttaminen jo sydämen asiaksi. Ja sitten kun löytyi oppi-isäni metsänhoitaja Esko Jalkanen Lievestuoreelta sieltä Keski-Suomesta, niin hänen avulla huomasinkin sitten, että oli monia asioita siellä virallisella terveydenhuollon puolella, joihin ei löytynyt apua ihmisille. Ja huomasinkin, että sitten Esko Jalkasen kursseilta löytyi uusia näkemyksiä ja uusi ajatus metsän kautta ja luonnosta. Ja sitä kautta sitten nämä asiat lähti kehittymään ja eteenpäin. Että se oli se tosi tärkeä henkilö, tämä Esko Jalkanen mun elämässä sitten. Joo. Kerro tarkemmin siitä, että kuinka te tämän Esko Jalkasen kanssa tapasitte, että kuka hän on ja miten sä päädyit sitten hänen oppien pariin? Joo. Tämä tapahtui sillä lailla, että Esko Jalkasen näin ensimmäisen kerran televisiossa ja se televisio-ohjelma oli loppumassa. Eli en ollut ajatellutkaan katsoa sitä ohjelmaa, vaan ehkä seuraavaa ohjelmaa, joka oli pian alkamassa. Ja näin, että siellä tämmöinen vanhempi mieshenkilö meni pihapiirissä tämmöisen pajupuuvarvun kanssa. Ja tämä puuvarpu aina taipui alaspäin ja hän aina näytti, että täältä jotain löytyy. Ja hän kulki siinä pihapiirissä ja sitten siinä kerrottiin, että tässä on nyt Esko Jalkanen sitten kyseessä. Ja aika pian se ohjelma sitten loppui, niin sen seurauksena sitten minulle tuli mieleen, että tässä oli nyt sellaisia asioita, jotka oli niin tärkeitä, että mun täytyy muistaa tämä henkilön nimi, että se on Esko ja Jalkanen, että se liittyy, kun mä olin terveydenhuollon alalla niin ihmisiä, että se liittyy jalkaan. Niin, että se oli sitä kautta helppo muistaa. Ja sen seurauksena sitten kului varmaan pari vuotta ja olin kirjakaupassa. Asuin silloin Helsingissä ja oli Itäkeskuksessa oli Stockmann ja heillä oli silloin vielä tämä kirjaosasto. Niin edellisenä päivänä etsin sieltä luettavaa ja kuinka sattuikaan, niin siellä kirjapöydällä ykskaks näkyi Esko Jalkanen.
luonnon salaiset voimat. Ja sitten mä, että hei, tämä on se jalkainen, tämä on se jalkas juttu. Joo. Ja niin otin sitten sen kirjan sieltä ja vein kotiin ja luin sen varmaan ihan niin kuin parissa päivässä, että hotkasin sen ihan suoraan sanoen ja ne kaikki asiat loksahti niin kuin paikoilleen. Ja sitten huomasin, että mä haluaisin nyt ruveta tekemään näitä asioita, joita hän esitteli tässä kirjassa ja haluaisin niin kuin kunnon toimintaohjeet. Ja hän oli tämän kirjansa niin kuin allekirjoittanut Lievestoorella, niin soitin numerotiedusteluun ja sieltä sitten sain Esko Jalkasen numeron ja hänet sain kiinni ja soitin hänelle, että voisitteko myös kertoa, että miten näitä hommia tehdään. Joo. Ja niin sitten tapahtui, että mä soitin keskiviikkona hänelle. Hän sanoi, että lauantaina minä olen tulossa Helsinkiin Töölönlahden rantaan siihen Villakiveen, että tervetuloa mukaan. Ja sinne menin ja sille tielle jäin. Joo. Mitä te konkreettisesti aloitte käymään? No siellä kerrottiin sitten ihmisestä henkisenä kokonaisuutena ja sitten kaikesta, mitä luonnosta löytyy. Eli minkälaisia voimia on puissa ja metsässä ja minkälaisia voimia muurahaispesä tarvitsee. Ja miten sitten ne voimat, mitä muurahaispesä tarvitsee ja sitten vaikka havupuut, niin ne voimat sitten taas ovatkin ihmisen terveydelle haitallisia. Eli hänellä oli sitten keinoja ja tapoja, että millä lailla niin kuin ihminen voisi elää kotonaan turvallisemmin, koska täällä Suomessa on tämmöinen G-säteilyverkosto, joka on tämmöinen tutkasäteily, jota emme näe, mutta joka sitten kuuluu havupuille ja kissoillekin se kuuluu, eli tietyille eläimille, lepakoille ja muurahaisille, mutta ihmisille, hevosille, koirille ja lehmille ja lampaille, niin se sitten vie voimia ja ennen vanhaa sitten ihmiset osas väistää tätä. Ne teki olkipatjoja ja olkia ja sitten tämmöisten taljojen avulla. Mutta Esko Jalkasella oli sitten näitä henkisiä keinoja, kun hän oli tämmöinen mystikko myös ja luonnontutkija, niin hän oli löytänyt keinoja, millä näitä me voimme sitten saada dematerialisoitua, eli väistämme niitä henkisillä voimilla. Ja sillä lailla löytyi aivan uusia avaimia sitten tämmöisiin isoihin terveysasioihinkin. Okei, eli millä tavalla varpu tai varvun käyttö liittyy sitten tähän? Eli varpu tosiaan, niin tässä esimerkiksi nyt on vaan tämmöinen ihan leikattu pajusta tämmöinen keskisakara, jossa on sitten tämä valmiina keskisakara ja tämä on semmoinen jokamiehen varpu, jolla on helppo niin kuin näitä asioita lähteä sitten aluksi vaikka harjoittelemaankin. Ja tällä sitten niin voidaan lähteä tutkimaan tätä näkymätöntä maailmaa ja näitä luonnon salaisia voimia. Ja siinä mielessä niin hän sitten niin kuin näytti ja opasti, millä lailla tätä käytetään. Ja sitten hän itse käytti myös semmoista metallista varpua, joista sitten taas niin kuin itse oma versioni löytyy tämmöinen hyvin pieni, jolla sitten voidaan syvempiä asioita tutkia, kun opitaan ensin tuolla puuvarvulla ne perusasiat. Eli varpu voi olla sekä metallia että puuta. Kyllä. Voiko jotain muita materiaaleja käyttää? No sitten on olemassa niin sanottu semmoinen esoteerinenkin varpu, jossa on niin kuin pallo päässä ja semmoinen joustavan niin kuin, varsi ja vähän niin kuin löylykauhan varsi siellä, mistä pidetään kiinni. Mutta siinä on vähän erilainen mittaasteikko, mutta se vastaa vähän niin kuin sitten taas heiluria, että näitä asioita voi myös tietenkin sitten lähteä tutkimaan niin kuin tämmöisellä heilurilla. Ja tämä sopii semmoiselle rauhalliselle ihmiselle, joka sitten ei hötkyile liikaa, eikä niin tämmöinenkin sopii mainiosti, että pääsee alkuun, että ne voi niin kuin tätä omaa totuutta lähteä rakentamaan. Ja näitä on sitten myös metallisena, että tuo äsken ne oli ruusukvartsia ja sitten tässä on metallinen, että näitä löytyy, mutta muovituotteet ei käy niin kuin näihin asioihin ollenkaan. Että minkä takia? kun ne on kuolleita, eli niissä ei ole sitä elämänvoimaa, sitä bioenergiaa ollenkaan, niin se olisi sitten jo vähän niin kuin katkaisisi sen yhteyden sitten. Okei. Joo. Jos pohjustetaan vähän varpujen käytön historiaa, niin ketkä sitä alkoi käyttää tai mistä se on tullut? No siitä löytyy siis jo todella kaukaa historiasta, jopa ihan Raamatustakin sanotaan, että Mooses iski niin kuin kalliosta vettä niin kuin varvun avulla ja muuta. Että tämmöisiä niin kuin näkyy, että sillä on niin kuin pitkät perinteet, puhutaan niin kuin tuhansien vuosien perinteistä. Ja ehkä Suomessa niin meillä on tämä varvun käyttö, varsinkin tämmöinen pajuvarvun kautta tai sen tyyppiset on aluksi ollut tämmöistä kaivon katsontaa.
Okei. Eli se kulki se taito niin kuin kylässä ja se henkilö, joka osasi kaivon katsoa, niin hän löysi sitten sellaisen henkilön jossain vaiheessa, jolle hän opetti tämän taitonsa. Eli se kulki usein ehkä isältä pojalle tai jollekin muulle henkilölle, joka oli sitten sopiva tämmöisten vesisuonien etsimiseen. Eli ne niin kuin vanha kansa aikanaan puhui, että tämmöiset vesisuonet just, niin ne häirisi nukkumista ja niistä onkin ollut näyttöä, että ne sitten aiheutti näitä ongelmia ihmisille. Mutta yleensä sitten näin jälkikäteen on todettu, että ne on ehkä enemmän ollut kuitenkin näitä G-säteilyjä, eli näitä maasäteilylinjoja, jotka niitä ongelmia toi. Mutta tällä lailla niitä asioita ratkaistiin ja sitten kuitenkin tämä kaivonkatsaja oli se, joka löysi sen veden ja se oli niin kuin tärkeä asia sitten. Mutta heillä yleensä niin ei ole sitten tämmöistä niin kuin kiinnostusta laajemmin niin kuin näihin yliaistillisiin asioihin, että etsitään se kaivo ja kun vettä tulee ja saadaan hyvä kaivo, niin tehtävä on suoritettu. Okei, eli se jäi siihen eikä ollut mitään sellaista. Joo, ja he voi etsiä vaikka rautakangella sitä vettä, että siinä ei tarvitse olla pajuvarpu tai voi olla hartioilla vaikka rautalapio ja se kun tipahtaa, niin se tippuu vesisuonen päälle ja sieltä sitten ne vesikerrostumat, niitähän ne lähinnä on vesikerrostumia, mitä sitten etsitään, että sillä lailla. Ja jotkut sitten tosiaan niin käytti myös sitten tätä pajuvarpua niin tutkimalla muita asioita siellä aluksi. Eli se lähti niin kuin tällä lailla sitten liikkeelle tämä asia. Käytännössä kun varvulla tulkitaan asioita tai etsitään vastauksia, niin mistä se sitten tietää, että mitä se niinku kertoo tai miten se käytännössä tapahtuu, että osoittaako se johonkin tiettyyn suuntaan, väriseekö se vai miten? Joo, että ensimmäisen kerran silloin, kun sitä varvun käyttöä harjoitellaan, esimerkiksi mulla on tämmöisiä kursseja kanssa, jos sitä harjoitellaan ja videoiden kautta voidaan näyttää ja tämmöisillä kesäpäivilläkin, niin se on hyvin järisyttävä kokemus. Eli kun se varpu todellakin, niin se ihan kuin imaisee sitten, kun se löytää sen kohteen. Eli varpu ei todellisuudessa tee mitään, ellei sille anna tehtävää. Eli pitää olla kysymys, mitä kysyy. Ja se vastaus pitäisi olla yleensä aluksi ainakin, kun harjoitellaan sitten semmoinen, että se antaa siihen selvän joko kyllä tai ei vastauksen. Eli se pitää olla niin kuin hyvin selvä se kysymys. Eli se millä lailla lähdetään, niin ensin harjoitellaan tietenkin, ettei olla niin kuin kyyryssä ja pidetä jäykistyneenä, koska meillä pitäisi olla yhteydet auki ylös, koska pitäisi saada sitä korkeimmalla tasolta joskus aikanaan sitä tietoa. Eli se ei tule niinku persoonasta se tieto, vaan se tulisi sitten jopa huipussaan. Eli et ole sillä lailla sulkeutunut. Ei ole niinku näin eikä kyyryssä, vaan pitää niinku hartiat olla niinku rennot ja täällä kädet irti ja että hyvä näin ja suora ryhti ja noin 45 asteen kulma. Ja kädet ei ole näin. Jossakin muissa maissa käytetään näin, mutta tällä lailla ei voi sitten toimia, että ainakaan niitä semmoisia tarkentavia laskutoimituksia, jolla on mahdollisuus myös selvitellä sitten oikein salapoliisin tavoin kaikkia kodin tai työpaikan energioita, niin silloin ei voi toimia, jos kädet on näin. Ja tällä lailla. Ja sitten kun tämä asento löytyy, niin sitten lähdetään liikkeelle ja katsotaan sitten sillä lailla, että kynnet osoittaa niin kuin taivasta kohti ja keskisakara on 45 asteen kulmassa. Ja lähdetään hitaasti liikkumaan ja sitten annetaan varvulle tehtävä. Eli pitää ajatella, mitä etsitään. Ja esimerkiksi niin ensimmäinen harjoitus on yleensä, että etsitään sitä G-säteilystä globus. G-säteily tulee sanasta globus eli maapallosanasta. Sitä G-säteilylinjaa, joka on kaikkialla maailmassa. Ja se on semmoinen tosiaankin tutkasäteen omainen verkosto. Ja kun sitten niin lähdetään, että missä on lähin G-linja, missä on lähin. Silloin on annettu tehtävä, lähdetään liikkeelle ja kun sitten se varpu osuu siihen, niin siinä kohdalla kun se tulee, niin se vetää voimakkaasti alas ja tämä on sitten, että tässä se on. Niin, että sä tunnet sen selkeästi. Se vetää todella, että se vetää sen niin voimakkaasti, että ihan rystyset melkein menee valkoiseksi, jos sanotaan silloin, kun se vetää sen siihen. Joo. Ja aivan samalla lailla sitten, kun edistytään ja halutaan niitä lukuja, niin otetaan tämä metallivarpu silloin käyttöön. Ja aivan samalla tavalla täällä on tämmöinen keskisakara, laitetaan joko helmi tai tämmöinen pieni siihen tommonen toisen tyyppinen niin kuin keskiosa. Ja samalla lailla
olla rentona ja sitten meillä on nämä kynnet kattoon ja 45 asteen kulma. Sitten kun se rauhallisesti löytyy se maasäteily eli G-linja, niin sitten se varpu taipuu alaspäin. Joo, ja tämmöinen on niinku vaarallinen siellä kotona, jos se sitten löytyy. Että luonnossa on helpompi lähteä tutkimaan, myös kotona sitten näitä voi tutkia, että siellä on tätä G-säteilyä, että se sängyn paikka ei saisi olla sellainen, että se vie sitten ihmisen elämänvoimakentän, joka ihmisellä on tässä ympärillä. Ja sitten tulee loppuunpalainen tila ja sen jälkeen sitten lyhyemmän tai pidemmän ajan kuluessa niin ihminen sairastuu erilaisiin tulehdustauteihin tai selkäkipuihin, voi olla polvikipuja, särkyjä, tulehdustaudit, poskiontelon tulehdukset. Ne on ensimmäisiä yleensä oireita, että ihminen on mennyt sitten tällaiseen loppuunpalaneen tilaan. Okei. Ja kun tämmöinen sitten ensin opitaan tämä G-linjan löytäminen, koska se on hyvinvoinnin kannalta, että saadaan niin tämmöinen häiriö pois kotota tai navetasta tai tallista, jos on eläimiä. Niin seuraava vaihe on sitten, että opetellaan kasvien ympäriltä oleva tämä elämänvoimakenttä, eli bioenergiakenttä. Ja aivan samalla lailla siinä sitten varvulla aluksi tällä puuvarvulla lähestytään ja katsotaan sitä kasvia. Se voi olla viherkasvi vaikka siellä kodin pöydällä tai puutarhassa, mikä tahansa kasvi, niin päätetään, vai jos on useampi kasvi, että mitä kasvia minä tutkin. Eli haluan mitata juuri tuon kasvin bioenergia, niin mikä on tuon kasvin bioenergia. Katsotaan sitä rennosti ja lähdetään liikkeelle. Ja kun tullaan sen bioenergian reunalle, se on se pallomainen, niin sitten varpu taas menee alaspäin ja näyttää, että se elämänvoimakenttä on siinä. Ja sitten voi mennä kasvin ympärille ja tehdä saman eri suunnista ja huomata, että kyllä se ihan tämmöinen pallomainen kenttä on. Että nämä on niin kuin ne kaksi perusasiaa. Että kun nämä on saatu, niin voidaan sanoa, että ihminen silloin hallitsee niin kuin teknisen taidon. Eli sen perustason, jolla niin kuin saa jo itselleen hyötyä, koska hän voi sitten vaikka katsoa perunoita, mitä ostaa kaupasta, että onko ne eläviä vai kuolleita, että onko niissä elämänvoimakenttää. Okei. Ja se voi olla sitten vaikka hedelmät ja kaikki, mitä niin kuin suuhunsa laittaa. Ja jos ei siinä ole sitten mitään kenttää, niin se menee niin kuin sen tuotteen yli tai hedelmän yli tai porkkanan yli. Eli se on kuollut tuote ja ei kukaan halua syödä sitten kuolleita tuotteita. Vaikka niissä on hiven ja alkuaineita, mutta se elämänvoimaa pitäisi saada nyt sitten kovasti. Mitä tapahtuu käytännössä ihmiselle, jos hän syö tällaisen niin sanotusti kuolleen elintarvikkeen tai ruoan? Tai millaiset vaikutukset tämmöisellä sitten on ihmiseen, että minkä takia tämmöistä pitäisi niinku välttää? Kyllä, joo. No onneksi ihminen on varustettu myös tämmöisillä niin kuin henkisillä ominaisuuksilla. Eli hänellä on myös tämmöinen buddhinen kanava, eli se on niin kuin tämmöinen näkymätön sylinterimäinen putki tänne rakkauden tasolle. Eli sieltä hän saa myös sitä elämänvoimaa ja voimaa itselleen. Ja sitten hänellä on myös ne chakrat. Joo. Eli meillä on 7 chakraa sitten. Meillä on täällä tämä kruunutsakra, otsasakra ja sitten meillä on kurkkutsakra ja sydänchakra ja sitten meillä on täällä se solar plexus, eli napatsakra ja pernatsakra ja vielä tämmöinen juuritsakra. Eli niiden avulla ihminen ottaa näkymättömästä maailmasta sitä elämänvoimaa ja bioenergiakenttää ja jakaa ne sitten näille chakroille, jotka näitä eri elimiä niin kuin hervottaa. Eli se menee niin kuin näkymättömästä maailmasta fyysisiin elimiin. Ja ihmisen saa sitä kautta, näiden kautta tätä voimaa, mutta sitten osa on myös sitten tämän ruoan kautta, että se ruoan osuus on 30%. Mutta 100% tulee jo näistä henkisistä lähteistä, jos ne vaan kunnossa. Mutta jos se ihminen on huonossa kunnossa, niin hän ei saakaan niiden kautta sitten näitä voimia. Eli tämä ruoka on ihmiselle vähän niin kuin semmoinen lisävara. Ja myös juoma, vesi on tärkeä. Vesi sisältää paljon. Vesi on siinä mielessä poikkeava, että se sisältää myös semmoista rakkauden tason energiaa sieltä buddhiselta tasolta. Eli jos saadaan elävää vettä juodaksemme, eli siinä on se bioenergiakenttä, niin kuin suomalaisessa kraanavedessäkin onneksi on pieni vielä, 5-7 sentin, joskus se 10 sentin bioenergiakenttä, niin me saamme vedestä rakkautta juomalla. Okei. Joo. Et sitten ymmärretään, että pullotetut limsat ja muuta, niin ne on sitten taas kuolleita tuotteita. Että kyllä se vesi vanhin voitehista, niin kyllä vanha kansa senkin tiesi, että se on tärkeää sitten ihmisille. Jos varpulla pystyy katsomaan näitä energiakenttiä
ja pystytään tulkitsemaan kasveista ja ihmisistä, niin pystyykö niille esimerkiksi vaikka diagnooseja tai jotain, mitä niin kuin ihmisestä voidaan selvittää sen avulla? Joo, että sitten kun on saatu tämä niin kuin perustasohallintaan, eli löydetään ne G-linjat ja sitten nämä elämänvoimakentät kasveista ja myös oma koira tai kissa sopii sen mittaamiseen, eli niin kuin tämmöisiä alempia luonnonkuntia, ei ihmistä, vaan ihmistä alempia, niin kuin, ja kiviä voidaan mitata, kasveja, eläinten elämänvoimakenttiä, kun ne onnistuu, niin koirallakin se on yleensä 60 senttimetriä, ja kun sen tietää, niin sitä voisi ajatella, että tässä se pitäisi olla nyt se kenttä sitten. Joo. Kissoilla 45 senttiä yleensä, hevosellakin 60 senttiä, että ne on tämän tyyppisiä, jotka on niin kuin lajityypillisiä. Pienemmillä eläimillä ne on pienemmät, niin kun nämä asiat osaa, niin sitten jos kiinnostusta liittää, niin seuraava vaihe tässä opinnoissa, jos sanotaan tämä vähän kuin uuden kielen opittelua, eli mennään niin kuin portaittain, niin siirrytään seuraavalle tasolle. Ja seuraavaksi meidän täytyy sitten opetella se kyllä-vastaus. Eli kun kysytään jotain, niin varpu vastaa sitten kyllä. Tai jos se on ei, niin se ei tee mitään. Eli keskisakara painuu alaspäin silloin, kun se sanoo kyllä. Ja heilurin kanssa sitten täytyy sopia nämä asiat. Eli tämmöinen puuvarpu, niin tätä voi lainata jollekin toiselle, että se ei siitä häiriinny, mutta tämä metallivarpu on niin kuin henkilökohtainen. Eli se on aina omaan käyttöön ja siinä on omat energiat. Ja sama on näissä niin kuin heilureissa, eli nämä on sitten henkilökohtaisia. Eli jos kaupasta ostaa tämmöisen, niin se kannattaa kyllä vaikka yöksi karkeaan merisuolaan upottaa, niin se puhdistuu siellä sitten. Tai kraanan alle, jossa vähän vesi tippuu, niin yön yli, että se puhdistuu. Että ne täytyisi niinku puhdistaa. On olemassa myös henkisiä keinoja, että miten heiluri voidaan puhdistaa. Ja mulla on esimerkiksi tämä mun kirja, tämä Uusi ajatus löytyy metsästä. Niin tässä on sitten todella niin kuin paljon tietoa ihan alusta asti näihin kysymyksiin ja miten edetään ja mitkä vaiheet niin kuin tehdään ja valokuvia. Ja niin siinä mielessä niin, siitäkin on sitten apua, että vähän niin kuin saa selville, että mitä niiden pitäisi niiden lukuja vähän niin kuin olla. Mutta se kyllä-vastaus on sitten jo, se on jo niin kuin hyvin vaativaa. Mutta se tähtää sitten siihen, että kun tämä on niin kuin tätä luonnon tutkimista ja oman hyvinvoinnin tukemista, niin se seuraava vaihe on oikeastaan se, että haluukin auttaa muita. Ettei vaan niin kuin itselle kaikkea, vaan se on niin kuin se, että tutkitaan jotain asiaa, koska halutaan tehdä hyvää. Ja jos siellä sitten löytyy jotain henkisiä rasitteita, jotka opisäni aikanaan niin kuin on löytänyt, ja mä oon lisää löytänyt näitä henkisiä rasitteita, niin kun nämä me saamme sitten niin kuin häiriöt pois, ja varsinkin jotka herkät ihmiset niistä kärsii, niin sen jälkeen niin on sitten hienoa lähteä tutkimaan tarkemmin niitä. Ja varsinkin tämä kyllä-vastaus sitten, niin se löytyy varvulla sitten, kun se varpu painuu alaspäin näin. Joo. Ja sen opetteluun kyllä niin siinäkin omat keinot sitten, että sitä opetetaan kyllä meidän kesäpäivilläkin, että se sitten vaan lähtee menemään se kyllä-vastaus, mutta on tärkeää tehdä oikeita kysymyksiä. Ja sitten kun niitä alkaa olla, niin sitten alkaakin se oma matka eteenpäin, että oppii myös, saa niinku tämmöiset henkiset voimat näiltä kursseiltani. tiinalindholm.fi on kotisivut, mistä ja yhdistyksen sivut, myös eskojalkanen.net, niin niiden kautta saa uutiskirjan, jonka kautta saa lisää materiaalia maksutta kotiinkin, että pääsee mukaan niin kuin vähän tunnelmiin ja tähän näihin, niin niiden kautta sitten lähdetään etenemään. Ja sitten alkaa niin kuin tämä kilvoittelu, jos sanoisin siinä mielessä, että täytyy nyt niin kuin kieltenkin opiskeluun, niin sitä täytyy vaan niin kuin alkaa jankuttaa ja opetella. Niin, kyllä. Et se yhdessä yössä ei käy. Et kun sitten se menee siihen, että aikaisemmin ollaan tutkittu meidän silmien alla olevia tuotteita tai linjoja, niin nyt tämä, mitä me aletaan tutkia, niin se voi olla vaikka Kiinassa tai Pohjois-Suomessa tai ihan missä tahansa. Tai voidaan tutkia myös menneisyyden asioita ja jopa tulevaisuuden asioita. Eli me liikutaan sitten sellaisissa asioissa, että se tarvitsee sitä selvänäkökykyä. Ja sekin on onneksi mahdollista oppia varun avulla, että pikkuhiljaa niin kun se tieto alkaa tulla aina korkeammalta ja korkeammalta tasolta. Ja jos ei aluksi ehkä ihan tule sieltä korkeammalta tasolta, niin se ei haittaa, koska sitten näillä henkisillä voimilla
mitä myös tulee tästä kirjastakin, jos sen lukee, sieltä saa valtavat henkiset voimat jo, niin niillä jo pystyy itsenäisestikin toimimaan. Eli sitten kun alkaa välittää apua, että me ei voida niin kuin itsestämme antaa mitään, että me väsyttäisi heti, vaan meidän täytyy aina niin kuin kouluttautua niin kuin avun välittäjiksi. Ja sitten kun aletaan auttaa, niin me saadaan myös siirrettyä ihmisille, ei omista voimista, vaan sitten tältä korkeammista voimista voimia. Ja saadaan häiriöt pois, kun ensin tutkitaan, mitä siellä on. Ja sillä lailla sitten ihminen tai eläin alkaa pikkuhiljaa itseään parantaa, koska energiat on ympäristössä parantuneet ja kehon olotila parantunut. Ja se, mitä mä nykyään itse teen, niin mä teen ihan tämmöisen niin kuin kuntokartoituksen. Miten se käytännössä tapahtuu? Se on, se on nyt näitä niin viimeisimpiä, että mä oon 25 vuotta tämmöistä jo tehnyt. Ja nyt sitten, niin kun mulla näitä oppilaat on kanssa kehittynyt sille tasolle, että he myös tekee näitä ja me ollaan aina hengen ja tiedon messuilla. Yleensä ne on pidetty lokakuussa siellä Helsingissä, me ollaan osastolla 28 siellä toisessa kerroksessa ja tehdään maksuttomia. Eli korvan taakse nyt kaikki. Maksuttomia mittauksia, joissa saa jokainen tietää omat elämänvoimakentät ja ne hiven ja alkuainevarannot. Ja myös kodin energiat tarkistetaan maksutta. Joo. Ja myös työpaikan energiat. Niin siellä nyt sitten kaikki voivat katsomaan mun kouluttamia oppilaita ja työelämässä monet on vieläkin ja monet sitten tekee niin kuin työn ohella tätä tai niin kuin tämmöisenä haluaa tehdä hyvää. Ja maailman tilannekin on semmoinen, että kun televisiosta katsoo, niin monella tulee semmoinen tunne, että enkä mä mitään voi itse tehdä, niin täältä kyllä löytyy sitten kaikille semmoista, että meillä on ryhmätoimintaa Suomessa, eli 30 paikkakunnalta kokoontuu ryhmät pääsääntöisesti kerran kuukaudessa ja siellä tapaa tuttuja ja sitten kursseja on keväisin ja syksyisin, että voi päivittää tietoja ja saada uusia vinkkejä. Tai sitten ihan, jos ei koskaan halua tulla kurssille eikä muuta, niin kyllä tämän niin kuin, kirjoja lukemallakin nämä asiat kyllä selviää sille tasolle, mille itse haluaa. Että riippuu nyt, miten paljon ihminen haluaa sitten niin kuin mennä syvemmälle näissä. Eli voi olla niin kuin itsenäinen harjoittaja tai sitten liittyä just yhteisöön tai yhdistykseen. Kyllä. Ja sitten tämä kuntokartoitus on nyt semmoinen sitten, että sitten on jo niin kuin omistautunut. Okay. Et ensin tarkistetaan, siinä on niin kuin, mulla on semmoiset käsikirjat oikein tehty, on kuntouttajan kultainen käsikirja, jossa on miten tarkistetaan ne, millä kysymyksillä. Niin kuin. Eli sitten kun me katsotaan kohdetta, niin ensin täytyy saada se koti kuntoon, että siellä on hyvät energiat, hyvät kodin energiat. Eli siellä pitäisi olla ainakin semmoinen 80-100 se värähtely. Okay. Eli tässä tehdään niin kuin olosuhdeasiantuntijana toimitaan, eli tutkitaan talon, asunnon olosuhteita. Ja jos siellä on matala värähtely 1 tai 3 tai 8 esimerkiksi, tai 15, niin nämä on ne luvut, jotka pitäisi jollain lailla löytää sitten tällä varvulla. Koska silloin, kun saa näitä värähtelyarvoja, niin me tiedämme, että joku henkinen rasite siellä on, ja ne voidaan sitten poistaa. Ja sitten apu menee perille. Miten saa semmoisen numeraalisen värähtelyarvon varvulla? Et kysytkö kyllä vai ei jokaisen numeron kohdalla, vai mistä se arvo tavallaan tulee? No hienoa, miten se voi laskea? Oot jo kuule jo hyvä varvun käyttäjä. Nimittäin voin sanoa heti, että minäkin esimerkiksi silloin, kun menin mukaan toimintaan, niin noin 5 vuotta tällä kyllä-vastauksella vaan katsoin, että onko tässä asunnossa juuri nyt värähtely 1 on, onko siellä värähtely 2, onko siellä värähtely 3, aina tulee kylmä, onko 4, ei! Okei, eli... ja se pyrähtyi 3 ja aha. Sitten mä ottaisin kuntouttajan kultaisen käsikirjan ja sieltä mä löytäisin sitten, että miten mä toimin. Eli siellä olisi jäänyt sitten tämmöinen välitilaan, tämmöinen vainajasielu. Okay. Et ihminen kun käy vaikka perheineen ulkomailla, niin siellähän käydään kirkoissa ehkä ja katsellaan paikkoja. Ja suomalaiset on hyvin valovoimaisia, että täällä on jo semmoista sisäistä voimaa ja valoa ihmisissä. Yleensäkin puhutaan, että Pohjolassa on tätä valoa ja valo tulee Pohjolasta. Niin sitten nämä valovoimaiset ihmiset, ne jotenkin ne aurassa tuo sitten semmoisia onnettomia sieluja, jotka on vaikka hukkuneet tai tapaturmaisesti kuolleet, että se ei ole niin kuin normaali kuolema. Ja ne tulee mukana sitä kotiin ja sitten varsinkin terapeuteille tämmöistä voi sattua, niin terapeutti ihmettelee, että miksi mä oon niin väsynyt, kun mä olin just matkalla ja mun pitäisi olla niin virkeä nyt. Niin miksi mä oon näin väsynyt, että ei tässä aikaeroakaan ollut niin paljon, että tämä väsyttäisi. Ja sitten yleensä he tuleekin messuille ja sitten kuulevat, että teillä on nyt jäänyt välitilaa jäänyt
vainajasielu siellä sitten. Tai jos taloyhtiössä on tapahtunut jotain ikävämpiä, isompia asioita, niin se voi koko taloyhtiötä kiusata. Että esimerkiksi joku on tehnyt itse murhan, että tällaisiakin on ollut, niin sitten silloin se rauhaton sielu on niin sekaisin päästä, että se ei tajua, että sen pitäisi mennä syvemmälle, niin me sitten puhdistetaan aivot niistä ikävistä ajatuksista ja pukkastaan sitten näillä henkisillä voimilla sinne pois ja hän pääsee sitten sinne syvemmälle omiensa pariin ja ei jää enää sitten sinne niin kuin sekavaksi ja energiat tulee kotona sitten sinne 80 ja 100 ja sitten kaikki on kunnossa ja ihminen voimaantuu jo siitä, kun se raskas häiriö saadaan pois. Ihan varmasti. Joo. Ja kuntokartoituksessa mennään ensin se asunto ja työpaikka ja jos on kesämökki, niin ne mennään ensin. Ja sen jälkeen sitten aletaan katsoa, että missä kunnossa tämä itse ihminen siellä on. Eli mitataan tämä elämänvoimakenttä, tämä pallomainen, joka on siinä ympärillä. Ja se saisi olla ainakin se 2 metriä, joka oli koirilla ja hevosilla 60 senttiä. Ihmiset on 2. Ja kyllä, jotka hengen ja tiedon messulle tulee, niin he on kyllä jo niin kuin jollain lailla niin kuin lähteneet jo aikaisemminkin tutustumaan monta kertaa näihin asioihin. Että heiltä löytyy jo semmoinen 4 metriä. Ja silloin me aina tiedän, että tässä on meille uusi kurssilainen, että hän on nyt omin avuin jo tehnyt kovasti töitä ja kiinnostunut asioista. Ja sitten me katsotaan, että se hiven ja alkuainevaranto, että se pitäisi olla 100%. Eli silloin me aletaankin laskea tällä varvulla niin kuin asteikolla 1–100 ja annetaan, että laskee prosentteja. Ja silloin meidän pitää laskea se sinne alle 10%, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 ja varpu aina liikkuu sitten sitä mukaan. Niin, että ihan asteittain. Joo, ja kyllä. Ja kun päästään 90, niin sitten mennään ihan 91%, 92, eli se menee vaan sitten aina yksi yksikö kerrallaan. Ja voisi sanoa, että nykynuorilla niin yleensä on muutaman prosentin vaje kyllä. Että se johtuu ihan tuosta tietokoneen käytöstä ja sitten näistä läppäreistä ja tableteista ja kännyköistä. Eli ne kyllä syö, että me aina suositellaankin sitten, että meillä on kanssa sellaisia tuhkavesitippoja, että voisi viikonloppuna ottaa 2–3 tuhkavesitippaa veden kerran, niin sitten saisi itsensä taas viikonlopulla niin kuin tankattua. Eli se sopii semmoiselle henkilölle, joka on paljon tietokoneella tai paljon niin kuin... Kyllä. Ja sitten jos ei ole verenpainetautia eikä tuollaista, niin sitten on esimerkiksi niin kaupoista, luontaistuotekaupoista löytyy merilevätabletteja, jotka tiedetään myös sisältävän 60 alku- ja hivenainetta. Eli, mutta tosiaan niin ne on semmoisia, että ne on kuureittain, että otetaan 2, 3, 4 viikkoa ja sitten kuuri on loppu, että kun pullo tai sitten purkki on loppu, niin sanoisin sitten, että sitten jätetään se, että ei jäädä kiinni koskaan mihinkään, vaan annetaan elimistön itse valita, mitä tarvitsee ja siitä se sitten lähtee eteenpäin. Ja sitten kun me lähdetään kuntokartoitusta alaspäin, niin sitten tässä oli tämä kenttä, mutta sitten ihmisellä on myös voi olla tämä yhteys sinne rakkauden tasolle tukossa, se buddhinen kanava. Siihen löytyy henkinen niin kuin avaus, että sieltä poistetaan rasitteita. Ja ne on sellaisia asioita, että sitten alkaa energiat virrata. Ja jos on sitten erikoisia tilanteita, semmoisia hyvin outoja tilanteita voi olla ihmisillä niin kuin terveydellisiäkin, joita lääketiede ei ole niin kuin löytänyt tai ei ole saanut vielä apua, niin kun me tutkitaan näitä sakrat, niin niissäkin voi olla tämmöisiä niin kuin, ongelmia, eli liian alhasta, eli ne ei toimi kunnolla. Tai virtaus on vaan heikko niissä. Ja sitten kun nämä niin kun saadaan kuntoon, niin eräs henkilö sanoi, että kun hänellä oli kurkkutsakra oli ollut tukossa, niin kun mä korjasin sen, niin hän sanoi, että hänellä loppui kuorsaaminen saman tien. Että se voi olla niin, että se mitä elimiä ne niin kun sitten hervottaa, niin niihin sitten kun alkaa virratakin energiaa, niin sitten kaikki niin kun alkaa toimia ja keho itse itsensä parantaa. Ja siellä on sitten erilaisia asioita, että voidaan mennä sitten ihan äärimmille, voidaan lähteä jopa menneitä elämiä katsomaan. Että jos ihminen ihmettelee aina, että miksi hänellä tässä elämässä hän ei ikinä löydä sitä kunnon ihmissuhdetta, tai aina kun hän löytää jonkun, niin heti hänet jätetään. Tai että hänen talousongelmat on sellaisia, että ei koskaan tule sitä rahaa. Että aina kun hän saa rahaa, niin joku vie sen, niin sitten voidaan erikoistutkimuksena vielä mennä niin kuin menneitä elämiä taaksepäin ja tutkia, että onko joku semmoinen elämä, missä hän olisi itse tehnyt jotain vähän niin kuin ikävää jollekin ja saanut siitä tämmöisen karmavelan. Eli onko se karma, mikä tavallaan peränjälkeen kostaa? Niin, ja se sanotaankin, että se, niin kuin se tulee, että ihmisen on niin kuin sovitettava virheensä, jos sanotaan sen näin. Ja siinä puhutaan sitten sitä karmanlaista. Joo. Ja 3-4 seuraavaa elämää ne on sovitettava.
Mutta sitten yleensä ne ihmisillä ei ne ole niin isoja ne asiat, että ne on enemmän tämmöisiä, että ihmissuhteisiin tulee jotain tai taloudellisia juttuja. Mutta sitten esimerkiksi, jos ihminen tekee jossain elämässä niin kuin hyvin vakavia rikoksia, esimerkiksi Norjasta, meillä on se ikävä esimerkki, se Breivik, joka tappoi ne nuoret siellä saarella, niin hän ei ikinä 4 elämän niin kuin aikana pysty sovittamaan, tekemään niin paljon hyviä töitä, että hän saisi niin kuin velkansa anteeksi. Niin se on mennyt kokonaan Norjan kansalle nyt. Eli Norjan kansa sitten joko sairastumalla johonkin virustauteihin tai johonkin, niin aikanaan sitten vuosikymmenien tai vuosisatojen kuluessa niin kuin sovittaa ne velat sitten. Mutta sitten kun tämä edistyy ihmisellä, tämä auttamistyö, niin mehän ollaan kaikki karmavelkaisia, kun me tänne synnytään. Eli se kuuluu, että ei me oltaisi muuten tultu tänne enää niin kuin uudelleen. Eli hyviä töitä voi jo ihan omassa ammatissakin monet tehdä palvelemalla terveydenhuoltoalalla. Mutta sitten jos lähtee tekemään tämmöistä niin kuin aika aktiivista henkistä työtä, niin hän voi auttaa jo useampia ihmisiä ja jopa kaukana asuvia ihmisiä ja jopa massoja ja ryhmiä. Niin hän alkaa sitä positiivista karmaa kerää. Ja sillä lailla hänellä yksi kaunis päivä, mulla on paljon kurssilaisia, joilla tilit on jo tasan, että heillä ei ole enää velkoja. Ja sitten he alkaa kerää positiivista karmaa. Ja se on se, minkä mäkin toimin nyt, että jos ihminen on sairas tai muuta, niin mä annan sitä mun positiivista karmaa ja saan hänen velkoja pois. Eli se on ikään kuin, tankki, mikä pitää tyhjentää ja uudelleen täyttää. Joo, sitten täytetään enemmän. Otetaan velat pois ja otetaan sitten, niin kuin pankkitilillä on, niin kuin asuntolaina ja se maksetaan ensin pois ja sitten sinne alkaa kertyä muita säästöjä. Ja niillä voidaan tehdä jotain muuta. Niin, joo, että se on aika hauska juttu tämä. Mikä sitten on ok tavallaan varvulla tutkia ja mikä ei ole ok? Että onko olemassa jotain semmoista kirjoittamatonta tai kirjoitettua sääntöä siitä, että mitä sä varvulla et saa mennä tutkimaan? Joo, no ihan semmoiset henkilökohtaiset asiat, että ei voida niin kuin ihmisen niin kuin katsoa niin kuin varvulla, että kuinka paljon tällä henkilöllä on rahaa pankkitilillä. Sanotaan semmoinen turha uteliaisuus. Joo. Tai sitten esimerkiksi, että jos joku asuu kerrostalossa ja näkee, että nyt sieltä tulee naapurin poika kotiin yöllä kello 1, niin alkaa varvulla tutkia, että no mistä se tulee ja kenen kanssa se on ollut. Niin ei lähdetä niin kuin henkilökohtaisuuksiin. Ja ei esimerkiksi, jos näkee, että on urheilukilpailut ja näkee, että siellä niin tuli voittaja ensimmäiseksi ja toiseksi ja kolmaksi, niin ei lähde tutkimaan, että minkälaiset elämänvoimakentät on voittajalla ja toiseksi tulee kolmanneksi. Koska hänhän ei halua auttaa, vaan hän on utelias tietämään, että minkälaisia nämä on näiden ihmisten kentät. Että semmoinen turha uteliaisuus on näissä niin kuin pahasta. Onko se ok silloin, jos siihen on lupaa vai onko siltikään olemassa mitään semmoista? Että vaikka olisi lupaa, niin ei silti saisi. Joo. No jos henkilö pyytää, mutta talousasioita mä en tutki kyllä koskaan. Et en esimerkiksi, että millä hinnalla mä ostaisin tämän kesämökin tai muuta. Että vaikka olisi lupaa. Joo, ja se varmaan siihen vastauksen varmaan saa. Mutta siinä on sitten riski, että mä käyttäisin väärin sitä ja mä menettäisin omat kykyni. Eli sitten ne menisivät vaan omista voimista. Eli nekin voi menettää? Kyllä. Okay. Että ne voimat on niin kuin lainavoimaa ja ne on käytetty sitten niin kuin auttamiseen, niin kuin hyvän tekemiseen. Et siellä on paljon, voidaan sanoa, tämmöisiä auttajia, avustajia ja myös voidaan kutsua osa heistä enkeleiksi. Eli meitä ohjaa, niin kuin jokaista täälläkin, saattaa olla meidän edesmenneitä läheisiä, jotka kuiskii tai tulee apu, jos tulee vaikeita. Eli ne voi olla tämmöisiä edesmenneitä niin kuin vainajia tai jotka on eläneet hyvin voimakkaan elämän, eli ovat näistä asioista kiinnostuneet ja jo tietäjätasolla ovat siellä.
Eli sieltä voi tulla tietoa, mutta sitten siellä on myös sellaisia niin kuin auttajia, eli korkeita, voi sanoa niin kuin enkeleitä nimeltään jopa, että ne ei ole ikinä ollut maapallolla. Eli ne on vaan tukee ihmiskuntaa ja antaa tietoja ja opastaa ja antaa sitä tietoa, mitä sieltä luonnonmuistista saa. Eli on niin kuin väliportaan auttajia, jotka antaa ja ohjaa. Eli meillä on niin kuin paljon niitä neuvonantajia ja sitten jokaisella se suojelusenkelikin sanotaan periaatteessa, että meillä on niin kuin oppaita tässä kaikilla. Ja ne aktivoituu ja ne voi muuttua elämän aikana, tulla lisää, jos tehtävät tulee omassa elämässä vaativimmiksi, niin ne vaihtuu. Ja se on hyvin jännittävää sitten, että voi aina kysyä, että onko mulla samat oppaat vai onko tullut uusia. Ja joskus ne voi esittäytyä, mutta meidän ei tarvitse tietää eikä nähdä mitään. Ja silti me voidaan tehdä niin kuin näitä henkisiä asioita. Että jos joku ei ole kiinnostunut käyttämään varpua eikä heiluria, niin ei haittaa mitään. Tämä uusi ajatus löytyy metsästä kirjan lukemalla. Saa toimintaohjeet, että voi toimia ilman heiluria ja varpua ja pääsee hyvän tekemiseen ihan heti. Joo. Nyt kun päästiin tähän yliluonnolliseen tai tähän niin kuin kuolemiseen ja henkiin, niin voiko varvulla aistia, jos ihminen on kuolemassa? Joo. No, esimerkiksi nämä arvot kaikki niin kuin menee aika pieniksi tällä lailla. Okay. Ja että ne niin kuin sitten enää nousee se bioenergiakenttä, että se menee sinne aika niin kuin loppuunpalaneen tilaan, että on muutamia senttiä se bioenergiakenttä siellä. Ja hiven ja alkuainevarannot niin kuin pienenee, että voidaan tällaisia asioita katsoa. Ja esimerkiksi muistisairailla on semmoisia yliaisteellisia tutkimuksia, mutta eli tämmöisiä yliluonnollisia tutkimuksia, eli mennään yli aistien tällä varvulla ja voidaan esimerkiksi katsoa, kun muistisairaala on tämä eetterikeho, jossa todellisuudessa se muisti onkin, että sitä ei tiedetä, että meillähän on aivot, jotka toimii tietenkin niin kuin muistiasioissa, mutta meillä on myös se eetterikeho ja siellä, jos se kunto on huono, niin muistisairaala, kun se on semmoinen 50% se eetterikehossa oleva muistin kunto, niin ihminen ei enää muistakaan asioita. Eli hän ei muista, miten se kahvinkeitin nyt laitettiin päälle tai miten se pesukone laitetaan päälle. Ja omaiset huomaa, että laskut ja numerot ei toimi. Silloin yleensä hänellä on niin kuin puolet siitä muistin kunnosta pois. Ja kun se muistisairaus etenee, niin se kunto laskee ja se laskee sinne 15%. Ja yleensä silloin kyllä, ei me kauan, niin ihminen kyllä sitten siinä tilassa sitten hän kyllä jo kuolee. Että se on semmoisia merkkejä on, mutta yleensä nämä on niin suuria ja korkeita asioita. Ja mä en edes en tutki sillä lailla niitä, että ne menee, kullakin on se aika syntyä. Ja emme ole siitä huolissamme, me olemme tänne tulleet ihan, emme ole yhtään huolissamme siitä. Ja sitten meillä on aika kuolla ja sitten, mutta jos uskoo siihen, että tulee tänne vielä uudelleen ja saa jatkaa vaikka näidenkin asioiden parissa tai muun innostuksen, vaikka musiikin parissa, jos on harrastanut, ja siellä toisella puolella ei ole hätää, että siellä näkee kyllä näkee niitä tuttuja. Että olen käynyt katsomassa näitä, jotka on kuollut, niin niitä kyllä olen käynyt katsomassa. Joo. Muun muassa isäni siellä ja sitten on ollut eräs henkilö, joka oli tehnyt itsemurhan, että mä oon käynyt siellä selvittelemässä asioita, että näitä voi kyllä tiettyyn rajaan asti niin kuin tehdä, mutta en yleensä häiritse näitä, jotka on lähtenyt pois, mutta jos heillä on tukala olo jostain syystä, vaikka itsemurhan takia, niin sitten kyllä autan, että he pääsevät sinne syvemmälle. Eli tässäkin päästään taas siihen auttamiseen. Joo, että kyllä sitä täytyy aina niin kuin se olla tiedossa, että on jotain hyvää haluaa niin kuin tehdä tai jonkun tilanteen korjata. Joo. Että se on niin kuin hirveän tärkeää tässä kaikessa. Et sitten mitä enemmän sitten asiat alkaa kiinnostaa, niin tietenkin meillä on sitten voi erikoistua niin kuin eri asioihin. Joku voi tykkää sitten auttaa vaikka vain eläimiä, sekin on ihana. Joku voi innostua vanhuksien auttamisesta. Tai joku voi innostua siitä, että mitä telkkarissa näkee uutisissa. Tai mitä lukee lehdestä tai katsoo digilehdestä niin juttuja. Eli tämä on niin kuin hirveän laaja on tämä tehtäväkenttä, että kaikille löytyy niin kuin jotakin sitten oman kiinnostuksen mukaan. Voiko varvulla näin ollen siis keskustella henkien kanssa? No periaatteessa aina kun otetaan yhteys ja pyydetään suojaukset, eli ne on aina tärkeää, niin kun sitä vastausta alkaa tulla, niin se joko tulee niin kuin hyvästä lähteestä tai pahasta lähteestä. Eli siinä mielessä niin se kun se tulee sieltä sanotaan niin kuin hengen puolelta, puhtaasta rakkaudesta, niin se, että se
ei me saa suoraan sinne yhteyttä, vaan sinne on väliportaan niin kuin auttajia. Ja ne voi olla näitä enkeleitä, enkeliavustajia, tai ne voi olla näitä edesmenneitä, joilla on kaikki asiat siellä hyvin. Niin kuin. Eli niiden kautta niin kuin tajuntaan tulee sitä tietoa. Ja sen kautta me periaatteessa vähän aina niin kuin voidaan sanoa myös toisella tavalla, että me niin kuin seurustellaan siinä mielessä myös niin kuin henkien kanssa, eli tämän niin kuin korkean ulottuvuuden kanssa. Eli kun nämä 5 aistia on normaalisti käytössä, niin nyt me käytetään selvä näköä tai selvä kuuloa. Ja kun asiat menee eteenpäin, niin sitten esimerkiksi mulle tulee paljon, kun mä aloitan jonkun tutkimisen, niin mulle tuleekin tajuntaan tieto heti, että mitä siellä on ongelmana. Okay. Eli mä saan vastauksen tajuntaan ja jokuhan sen kuiskaa sieltä silloin. Eli ne se on ei näitä. Ole enää varvussa välttämättä se kyllä, ei vaan ei, se on se. ei ole koskaan, ei. Eli persoona on jo unohdettu silloin, kun lähdetään sinne tutkimaan niitä korkeimpia asioita. Ja silloin se tulee tajuntaan, joko suoraan tajuntaan tai sitten näkee. Eli ennen kuin ei ollut vielä tiedossa sitä, että nämä välitilaan jääneet vainajasielut löytyy, kun värähtely on 3, niin esimerkiksi mä näin nämä vainajat. Eli mun piti sitten ne hoitaa. Et mä olin niin onnellinen, kun mä löysin sen sitten, että ei mun tarvitse nähdä enää mitään. Eli oltiin laskettelumatkalla, mä muistan Kitzbühelissä mieheni ja tyttär oli noin olisiko ollut 10-12-vuotias ja oltiin hotellissa. Ja yöllä heräsin siihen, niin äiti oli sota-ajan vaatteissa. Hän oli vähän niin kuin sellainen sumunen hahmo siinä, mutta hän oli sota-ajan vaatteissa. Hän oli lyhty, eli näin selvästi lyhdyn, jossa oli tuli. Kynttiläpalo. Ja hänellä oli pieni semmoinen ehkä 5-vuotias poika nahkahoisuissa, kun oltiin Itävallassa, henkselit päällä. Ja äiti vei lasta ja tätä kynttilää ja hän käveli siinä niin kuin etsi jotain. Niin mä tajusin heti, että nämä on välitilaan jääneitä ilmeisesti sota-ajan henkilöitä ja panin heidät eteenpäin. Okay. Ja sitten tapahtui niin, että mä kerroin sitten respassa siellä hotellissa, että täällä oli raskaat energiat tuli mulle tänne, että laitoin tänne eteenpäin. Ne oli hirveän kiitollisia, että ehkä nekin oli huomannut, että jossain sehän ei tarvitse olla aina koko hotellissa, mutta jossain tilassa on voinut jotain tapahtua silloin aikanaan, minkä päälle hotelli on vaikka rakennettu, että on voitu vaikka haudata sinne alle Eli he ei ihmisiä. suoraan sanoneet, että kukaan muu olisi aistinut välttämättä samaa. Ei. Ja silloin mun piti niin kuin nähdä nämä. Ja meni aika monta vuotta, ehkä 5 vuotta, ennen kuin sitten löytyi tämä ihmeellinen arvo 3. Okay. Eli ja sen kautta löytyi vielä ihmeellisempi asia, että aikanaan löysin myös niin kuin kummituksen. Okei, eli onko se aina arvo 3 nimenomaan? Aina on vainaja silloin siellä. Okay. Eli ihminen kun normaalisti kuolee, niin hänestä me emme ole huolissaan. Hän lähtee omille teille ja on ensin läheistensä kanssa ja 2 vuoden ajan me saamme hänen yhteydenkin. Eli hän jää tänne niin kuin aika lähelle, niin kuin matalalle sinne astraalitasolle, sinne tunnetasolle. Okay. Mutta sitten hän sieltä lähtee jo omille teilleen, kun 2 vuotta on kulunut. Ja ja sitten hän touhuaa omia asioita, mitkä on hänellä ollut mielenkiintoisia. Hän viettää siellä 30 vuotta astraalitasolla tehdä niitä asioita, joita ei ehkä ehtinyt tehdä tai ei ollut mahdollista tehdä täällä. Ja sitten hän jatkaa eteenpäin. Ja sitten hänellä on mahdollisuus taas sitten aikanaan syntyä uudelleen. Eli ihminen jättää näitä kehoja. Ensin eetterikehon kun kuolee ja sitten tämän lähtee matkalle astraalikeholle eli hänen laivallaan. Ja sitten hän jättää senkin ja menee sitten mentaalitasolle. Eli meillä on vielä niin kuin enemmän niin sinne, kunnes sitten voi syntyä uudelleen sitten sieltä taas. Eli tällä lailla. Mutta nämä värähtelyarvot on ihmeellisiä, että niiden kautta todella on niin kuin mulla tämä tutkimus on helppoa siinä mielessä, että nämä voin opettaa mun oppilaille myös. Joo. Eli ei tarvitse kenenkään nähdä selvänäköisesti, vaan voidaan vaan arvoja tutkimalla sitten niin kuin katsoa, että mikä ongelma siellä on. Okay. Mutta mulla meni aika kauan kummitusten löytämiseen. Eli se on värähtelyarvo 8. Okay. Eli se on ollut niin kuin mun elämän haastavin ja ja se on ihan ihmeellisin juttu, että mä en olisi ikinä sitä keksinyt, että se oli semmoinen tapaus, mistä mä ensimmäisen kerran tajusin, että Esko Jalkanen oli puhunut kummituksista, että niitä on, mutta meillä ei ollut niin kuin virallisia ohjeita eikä mitään siihen, mutta hän tiesi, että niitä on ja niihin liittyy tämmöinen niin kuin henkirikos. Okay. Eli se on aina niin kuin myös kuollut, mutta se on se henkirikoksen tuote. Eli se, joka on niin kuin tehnyt henkirikoksen jollekin, niin hän miettii, mitä hän on tehnyt. Ja muodostaa siitä semmoisen kummituksen, eli vähän sen saman näköisen, kuin hän on niin kuin ottanut hengiltä. Ja se on se kummitus, eli on niin kuin se kuollut ja sitten se kummitus, joka on se
siihen liittyvä sitten niin kuin se ajatus, mitä minä tulin tekemään. Joo. Ja esimerkiksi niin tämmöinen tapaus, niin oli tiedosti tämmöisiä on, mutta ei ollut mitään ohjeita enkä ollut saanut selvää. Niin sitten eräällä kurssilla on henkilö ja sanoi, että kun hänen veljellään aina, että siellä joku riehuu koko ajan siellä talossa ja oltiin jo katsottu, että joo, että siellä niinku että siellä ihan pitäisi olla kunnossa, että siellä oli ensin tämmöinen välitila jäänyt vaina ja me pantiin se pois. Ja sitten oli toinenkin kurssipäivä, niin hän sitten oli soittanut veljelleen, niin hän sanoi, että siellä jotain on. Mä sanoin, että mitä ihmettä sieltä? Mä sanoin, että missä päin se asunto niin kuin on? No se on ihan kaatopaikan vieressä. Ahaa. Ja siitä, mutta mä ajattelin, että hei, että onko siellä kummitus, kun siellä löytyi värähtely 8 siinä asunnossa sitten. Että se ei ollutkaan noussut sinne 80 tai 100. Ja siitä me tajuttiin, että siellä on joku ehkä henkirikoksen tehnyt ja vienyt vaikka kaatopaikalle aikanaan. Silloin ennen vanhaa oli kaatopaikkoja tämän tyyppisiä tai joku vastaava semmoinen. Ja sinne niin kuin, niin löytyi mun ensimmäinen kummitus sitten ja se saatiin pois. Että se on ollut mun elämäni näiden vainajasielujen niin kuin löytäminen on ollut iso asia. Tämä värähtely 3, mutta tämä 8 oli sitten se kaikkein kovin. Että eli näitä tasoja on niin kuin useampia, että muistin virkistykseksi oliko henki 3? Ja henget oli 3. Ja sitten 8 oli 8 kummitus. Mitä nämä muut? Ja 15 on sitten, jota tuli korona-aikana paljon. Eli ihmiset tuli kauhua ja pelkoa. Niin joka kodissa lähes oli kauhua ja pelkoa. Ja se on semmoista menneisyyden kauhua. Siis sitä oli ihan järjestäen työpaikoilla myös, että esimerkiksi pelätään, että menetetään työpaikka. Se on niinku semmoinen tavallisin nykyään, että ihmisillä on kauhua ja pelkoa kotona tai työpaikalla. Ja sittenhän on vielä se värähtely 1, joka oli se kaikkein alhaisin semmoinen, niin kuin, onhan myös miinuslukuja olemassa, mutta ne on sitten Fukushiman ydinjäte ja semmoisia, niihin me ei nyt mennä tässä, mutta eli ne on asia ne on erikseen. ihan sitten, mutta kun 1 on värähtely, niin sitten voi olla semmoinen niin sanottu paha silmä vielä. Ahaa. Joo. Okay. Eli ei siinä tarvitse olla esimerkiksi olla vaikka seurusteltu, mies ja nainen vaikka seurustelta, kuka tahansa pari on ollut yhdessä. Ja sitten toinen 1-2 sanookin, että nyt mä jätän sut. Ja toinen ei haluisi. Ja sitten niin se, joka on niin kuin jätetty, niin se ei kestä sitä ja se alkaa niin kuin ajatella, että miksi sä jätit mut ja niin kuin alkaa niin kuin arvostella ja haukkua. Ja ajatus on meillä aina energiaa. Jos se on hyvää, niin se on kuin enkeleitä tai kauniita kuvioita ja se menee sinne kohteeseen, jos me ajatellaan jotain. Tai sitten, että jos on jotain negatiivista ajatusta, se on niin kuin likasta semmoista. Todella olen nähnyt tämän ihan, se oli tämmöinen niin kuin pallolikainen. Eli kun sitä ihminen ajattelee kielteisesti tarpeeksi kauan, joku on vaikka jättänyt avioeron jälkeen, niin se jää niin kuin se möykky tänne pään päälle. Ja joku kaunis päivä se sitten, kun hän oikein sitä miettii, niin se lähteekin sinne sen ihmisen kotiin ja taloon. Ja siellä painuu ne värähtelyt yhdeksi. Ja silloin se niin kuin vallitsee siellä, että ihminen on kuin kiven alla siellä sitten. Ja sitten kun me löydetään tämä niin sanottu paha silmä, tämä energiakeskittymä ja niin kuin vähän spiket-spanilla räjäytetään se näillä henkisillä voimilla pois, niin sitten ihminen tulee sieltä heti ja alkaa nousta, että jo seuraavana päivänä hän on saanut omat energiat takaisin, kun se kivi on otettu pois häneltä. Ja myös jos on lapsia tai koiria, niin kaikki virkistyy. Joo. Et se on semmoinen, ei mikään niin hirveän tavallinen, mutta joskus on nyt enemmän ihmisiä on sitä pelkoa kotona tai että joku voi vaikka pelkää tenttiin menoonkin hirveästi, niin kun se kovasti pelkää tai on epäonnistunut aikaisemmin, niin se kauhu tulee sinne, että nyt kun mä taas epäonnistun. Joo. Eli näin se on sitten, että ne ajatukset, niin meillä on hyvin tärkeää opetella. Tässä annetaankin tässä kirjassa myös ohjeita, että miten opitaan niin kuin ajattelemaan niin kuin positiivisesti, että varotaan. Että sitten kun tulee tätä henkistä voimaa ihmiselle, kun hän innostuu, niin sitten hänen ajatus on niin nopea, että sehän sinkoo heti sitten. Mutta tuolla opitaan, miten voi ajatuksenkin peruat sitten, että, että sen saa kiinni, että jos huomaa itseänsä ja saa kiinni. Tää oli mulle täysin koska alkuaikoina ihminen ja me ollaan ihmisiä, että eihän me mitään pyhimyksiä olla, eikä että kyllähän mekin saadaan ajatella negatiivisesti muuta kuin on syytä, mutta sitten silläkin täytyy olla se tietty oma rajansa, että täytyy ymmärtää sitten, että täytyy sitten vähän korjaavia toimiakin tehdä, jos tekee niin. Palataan vielä tuohon varvun käyttöön, mutta mitä kaikkia linjoja tarkalleen pystyy varvulla havaitsemaan? Et jos nyt mennään vaikka metsään, niin aikaisemmin puhuit kasvien ja puiden omista energiakentistä, mutta mitä kaikkea muuta? Joo, että metsä on todella niin kuin mielenkiintoinen paikka ja sinne kannattaa lähteä, jos on sitten jo tämmöisen vaikka puuvarvun tehnyt
Ja jos ei ole sitten löytänyt tätä sakarakohtaa, niin voi ottaa sitten vain 2 oksaa ja samanpaksusta ja laittaa ne teipillä yhteen ja sillä lailla saa niin kuin toimivan, koska ei ole aina niin helppo löytää niin kuin samanpaksuisia varsia. Eli ei tarvitse luonnosta löytää valmista. Ottaa puukon mukaan ja teipin tai sitten ottaa vaan puukon ja etsii tällaisen. Joo. Ja jos sitten siellä alueella on niitä isoja havupuita, niin sieltä löytyy helposti se muurahaispesä. Ja mä sanoisin, että se on niin kuin paras paikka, koska Esko Jalkasen tutkimukset aikanaan osoitti, että on olemassa niin kuin 2 niin kuin säteilylinjoja ja verkostoja, joista meidän ihmisten olisi syytä olla kiinnostuneita. Eli eräs on se, eli on tämä G-säteily, joka on tietyille eläimille haitallista, kuten jo mainittiin, ja sitten, mutta se sopii näille joillekin eläimille, mutta sitten ihmiselle se on haitallista. Eli jotkut eläimet siitä tykkää ja jotkut ei, mutta ihmiselle se ei koskaan sovi. Eli oli nämä haitalliset säteilyt niin kuin ihmiselle. Havupuut tykkäsi ja tietyt eläimet. Joo. Ja sitten meillä löytyy sen lisäksi sitten niin kuin hyvää tekeviä linjoja. Eli kun tuo oli ihmiselle haitallinen linja, tai G eli globuslinja, tai maasäteilylinja, jota on myös käytetty, niin meillä löytyy tämä kurrilinja. Eli tulee tohtori Manfred Kurrin mukaan, joka oli saksalainen. Eli tämä kirjoitetaan vähän niin kuin tuttu mauste, curry, niin kuin C-U-R-R-Y, kurrilinja, mutta lausutaan saksalaisittain, kuten kirjoitetaan, eli kurrilinja. Joo. Ja ne on tämmöistä taas bioenergiaa tuovia linjoja. Eli ne on aivan ihania niin kuin voimalinjoja. Ja kaikki koivut ja lehtipuut haluavat olla sitten tämmöisillä linjoilla. Eli kun se verkosto on koko maapallon kattava ja eri maissa se riippuu sitten siitä niin kuin maan sijainnista, niin se silmä, niin kuin verkon silmä on joko isompi tai pienempi, mutta tämä on paljon harvakseltaan. Suomessa on semmoinen 4-5 metriä se silmä, että löytyisi niin kuin risteys tässä kurriristeyksessä. Ja nämä on sellaisia asioita, että tämmöinen esimerkiksi väsynyt ihminen voi tämmöisen linjan niin kuin materialisoida niillä henkisillä voimilla, eli pyytää jopa sänkynsäkin alle, että hän niin kuin yön aikana sitten virkistyy siinä. Okay. Joo. Ja kirjastakin Uusi ajatus löytyy metsästä, löytyy keinoja, miten jääkaapin alle voi niin kuin saada näihin tuotteisiin niin kuin se sama voima, mikä niillä on silloin, kun ne on kerätty puista, vaikka hedelmät tai vihannekset maasta. Ja se, mikä muurahaispesässä on, että se on aina rakennettu tähän G-säteilyristeykseen ja myös, että siellä menee tämä kurrilinja. Eli tämä G-säteilyristeys antaa myös niin kuin lämmön, eli se on niin kuin niiden keskuslämmitys muurahaiselle, että pesä ei jäädy. Siellä ne hyörii ja keväällä taas innoissaan on elossa. Ja kurrivoima taas tuo niille sen bioenergian. Mutta tämäkään ei riitä. Eli sitten löytyy vielä semmoinen linja, mistä ollaan vielä kiinnostuneita, ne vesisuonet, eli vesisuonikerrostumat. Ja muurahaispesä on myös niiden vesisuonikerrostuman päällä. Okei. Eli siellä on aina semmoinen nerokas niin kuin ryhmäsielu. Eli ne ei ole yksilöitä nämä muurahaiset, vaan niin kuin niillä on ryhmäohjaus, ryhmäsielu muurahaisilla. Ja se osaa ohjaa sitten ne muurahaiset niin kuin oikeaan paikkaan, missä ne rakentaa sen pesänsä sitten. Ja jos esimerkiksi yleensä havupuiden välissä ne on isoja, eli niitä löytää isojen mäntyjen ja kuusien välistä. Ja se on hyvä paikka harjoitella myös sitten näitä linjoja. Jos siellä näkee muurahaispolkuja, niin ne on varmasti näitä G-linjoja. Eli niitä voi tutkia myös, että missä on lähin G-linja ja muurahaispolkuhan, siitähän se löytyy sitten. Ja vesikerrostumat sinänsä, niin niistä ei sinänsä niin tarvitse olla, että se, että kun mä oon nyt 25 vuotta niin kuin opettanut näitä asioita, mutta ollut 30 vuotta itsekin mukana näissä, niin mä oon yhdestä asunnosta aikanaan tavannut henkilön sängyn alla oli vesisuoni. Okei. Et se ei niin kuin todella. Ja jos se on, niin sitäkin voidaan, jos se on hirveän laaja, niin 50 senttiä siirtää, mutta ei enempää, jopa ehkä metri nykyisin. Mutta niin ei kuitenkaan sitten enempää. Et se on ainoa tapa, jolloin sitten koti ei voi olla ja sängynpaikka sama. Että kaikki muut rasitteet, nämä G-säteilyt, vaan se haitallinen osuus siitäkin saadaan pois. Mutta jos se on niin harvinaista, että sitä ei tarvitse pelätä siinä mielessä, että se voi niin kuin jättää kokonaan laskuista pääsäännön mukaan. Et sitten jos on semmoinen erikoistapaus, niin kyllä se sitten löytyy. Joo. Jos mä varvun kanssa liikun ja haluan tutkia maastoa, niin saanko mä tiedon siitä, siis, että kuinka syvällä se vesisuoni mahdollisesti on, vai
kertooko se ainoastaan sen, että missä kohdassa? Joo, riippuu mitä niin kysyy. Ja jos kysyy, että missä on lähin vesisuoni, niin se näyttää sen siihen. Mutta sitten jos haluaa niin jotain vahvoja vesisuonia tai jotain, niin että jos kotiin sitä kaivon paikkaa katsotaan tai muuta, niin sitten halutaan yleensä semmoinen, niin jossa tulee riittävästi vettä, eikö niin, missä on se voimakkain vesisuoni. Eli voidaan antaa niin erilaisia tehtäviä sitten. Mutta jos esimerkiksi löytää, no tässä esimerkiksi, niin voi kysyä, pyydän tässä korkeampi auttaja varmistaa, että kaikki saamani tieto on oikein ja pyydän täydellisen varputaidon, eli tämmöiset varmistukset. Missä on vaikka lähin vesisuoni nyt tässä, missä istutaan? Alle 10 senttiä, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 metri, alle metri 25 tuli päähän, metri 25 sentin päässä. Kuinka syvällä se on? Alle 10 senttiä, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 metri, alle metri 2 metriä, 10, 20, 30, 2 metriä 45 sentin syvällä. Okei. Joo. Eli se tehdään taas tolleen portaittain. Joo, että kaikki tehdään, joo. Eli siinä on sitten näitä asteikkolaskuja, sitten kun se kyllä vastaus on opittu, silläkin selviää. Eli kysymys, onko se vähintään 40 sentin syvällä, onko se vähintään 50 sentin. Että silläkin selviää, niin kuin mä kerroin 5 vuotta, minäkin haarukoin, niin kuin sanotaan. Mutta sitten 1-2 se vaan lähtee juoksemaan se varpu, eli se tulee niin kuin sitten harjoitusten myötä, kun niitä tehdään. Sitten. Eli se on vähän niin kuin pyörällä ajaisi. No pyörällä ajo tai mikä tahansa, että siihen ihminen sitten niin kuin ajautuu niin kuin sisään näihin asioihin, niin tekijänsä neuvoo, jos sanotaan näin sitten. Että paljon ihmeellistä sitten ja päähän voi tulla suoraakin lukuja. Voiko kaikki oppia varvun käytön ja vaatiiko se käyttäjältä jotain tiettyjä ominaisuuksia? Joo. No yleensäkin niin tästä täytyy olla kyllä niin kuin kiinnostusta ja sitten, että halu niin kuin tehdä ehkä jotain hyvää tai halu tutkia vaikka, niin kuin, että mikä niin kuin ruoka on minulle terveellistä, onko siinä elämän voimaa. Eli joku niin kuin syy pitäisi olla, että minkä takia haluaisi niin kuin varpua lähteä käyttämään. Että jos tämmöinen syy löytyy, eli oma hyvinvointi esimerkiksi, että haluaa syödä bioenergiapitoista ruokaa, eikä kuolleita tuotteita, tai sitten, että haluaa auttaa ihmisiä tai eläimiä tai luontoa. Sekin voi olla vaan, että haluaa. Niin sitten kun tämmöinen syy löytyy, niin kyllä sitten me saamme niin kuin tukea yläkerralta. Eli niitä auttajia kyllä löytyy, jotka sitten auttaa meitä. Että nämä perusasiat, niin kyllä mä sanoisin, että kyllä meidän kursseilla nämä perusasiat kyllä niin kaikki oppii ne. Että voi sanoa, että kyllä se varpu ennemmin tai myöhemmin niin kuin taipuu. Ja siinä voidaan auttaa vielä, että tämmöisellä tandem-työskentelyllä, että saa sen kokemuksen sitten. Ja sitten, mutta täytyy kanssa muistaa, että ilman tätäkin taitoa voi tehdä näitä asioita. Että kun saa ne, niin kuin ne ohjeet, miten niitä tehdään, niin sillä lailla päästään eteenpäin. Mutta avoin mieli auttaa ja kiinnostus näihin asioihin. Että se on jo niin kuin paljon ja halu oppia. Että vaivaa kyllä pitää sitten nähdä, mutta niissä alkuasioissa ei niin hirveästi tarvitse, että siinä saa ensimmäisen kosketuksen näkymättömään maailmaan, koska on hirveän vaikea muulla lailla todistaa, että näkymätön maailma on olemassa. Mutta jos itse saa omakohtaisen kokemuksen ihan pienestäkin asiasta, niin se tietää sitä, että silloin alkaa ehkä uskoa, että tässä voi olla jotain sellaista, joka sopii minulle ja mä voin liittää niin kuin omaan totuuteeni, että kuitenkin me jokainen ihminen niin kuin rakennetaan itse se oma totuus. Ja se on hirveän tärkeää, että emme voi niin kuin ajatella, me luemme paljon tällä lailla, mutta sitten täytyy itse niin kuin tunnustella ja kuulostella niin kuin sydämen äänellä, että sopiiko tämä minulle ja onko tämä minun juttu ja onko tämä minun maailmankuva. Ja sitten jos saa sen oman varmistuksen niin kuin varvulla tai heilurilla, niin sitten se alkaa olla sitä omaa maailmankuvaa ja siitä tulee ehkä omaa todellisuuttakin sitten, että kaikki toivotaan sydämellisesti tervetulleeksi mukaan tähän toimintaan. Että miten sitten, että mikä on semmoinen varmin ja luotettavin keino kerätä tuota tietoa itselle, että jos meilläkin nyt joku katsoja innostuu, niin mistä kannattaa lähteä etsimään sellaista luotettavaa tietoa ja miten lähteä edistämään tätä? Joo. Ja tietenkin aina on ne hengen ja tiedon messut, siellä on niin muitakin alan edustajia, että sitten saisi niin yleiskatsauksen, että on monta tietä. Tämä nyt on suomalainen tie, metsänhoitaja Esko Jalkasen niin oppeihin perustuen ja yli 40 vuotta on tässä, niin kuin, että tämä on niin sopinut aika hyvin suomalaisille siinä mielessä. Toinen vaihtoehto on sitten, jos ei pääse messuille, niin mennä vaikka kirjastoon. Että Esko Jalkasen ja minun Tiina Lindholmin tekemiä kirjoja sieltä löytyy, niitä voi lainata. Eli näkee sitten, että onko tämä oma juttu, että jos se niin kuin kärpänen puraisi sitten siellä.
Ja sitten tietenkin, jos innostuu enemmän, niin voi olla, että sitten ehkä haluaa itse hankkia ihan itselle jonkun kirjan, joka kokee, että haluaa käsikirjaksi tai haluaa käyttää sitä päivittäin, niin sitten se kirjalainaus ei ehkä niin kuin riitä. Ja sitten mulla on aina lokakuun ensimmäisestä päivästä joka vuosi seuraavan vuoden helmikuun viimeiseen päivään asti mahdollisuus tulla tämmöiselle etäperus- ja jatkokurssille. Ja siellä on sitten videoita ja ohjeita, ja et pääsisi sitten mukaan, että joka haluaa sitten niin kuin tietää enemmän ja lähteä aktiivisemmin. Tai tulla sitten lähikursseille, että nämä suurimmat kaupungit, niin Helsinki, Tampere, Turku, Jyväskylä ja Kouvola, niin tämän tyyppisissä kaupungeissa on keväisiä ja syksyisiin kursseja, ja sitten kesä- ja talvipäivät löytyy vielä eri paikkakunnilta, eli ne on sitten 2 päivän kurssi ja muut on 1 päivän. Että kyllä sitten jos innostuu, niin sitten omalta paikkakunnalta löytyy se oma ryhmä, jonka 30 paikkakunnalla, että yleensä sinne voi mennä mukaan sitten ja sieltä saa tukea ja saa tehdä omia kysymyksiä sitten niille, jotka on ollut pidempään mukana, niin sekin auttaa sitten, että saa jonkun tukihenkilön sitten. Jokaisen jakson päätteeksi kysymme jo tutuksi tulleen kysymyksen jokaiselta haastateltavalta. Mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? No, siinä tapahtuu erilaisia vaiheita, eli se on meidän jokaisen kohtalo. Mutta meidän pitäisi olla siitä huolissa, että kuten emme siitä syntymästämmekään ole olleet huolissamme, niin ei myöskään siitä kuolemasta. Eli kuolemassa niin ihminen sitten antaa niin kuin näitä energioita takaisin luontoon, eli hän kuolee ensin, sydämen toiminta lakkaa ja sitten myös sitten hengitys lakkaa. Ja sen jälkeen lääkäri sitten tietyn ajan kuluttua, kun toteaa henkilön kuolleeksi. Mutta me voimme sitten nähdä, että siitä hänen eetterikehonsa, joka on ihmisen fyysistä kehoa, seuraava keho, niin se valahtaa maahan tältä pään kautta. Ja ihminen sitten jatkaa matkaa siinä astraalikehossaan. Eli se on hänen se matka laivuensa sinne toiseen maailmaan. Ja siellä olen todistetusti itse nähnyt, kun näin kun isäni oli kuollut, että ketä häntä oli vastassa, niin ne läheiset tulee sinne vastaan. Ne puhkaisee itsensä niin kuin sumusta. Ne tulee täynnä rakkautta, ne kaikkein tärkeimmät ihmiset sieltä. Ne tulee ihan kuin sukeltaen sumusta ja tulee halaamista. Ja se on täydellinen rakkauden tila ja siellä on onni. Ja ihminen menee läheistensä kanssa ja jatkaa sitten omille tasoille. Ja mihin hänet ohjautuu tämä oma elämä, vie hänet tietylle tasolle ja mitä korkeampia asioita tai henkisiä on nyt jo tehnyt, niin hän pääsee sitten sieltä aika nopeasti aika korkeillekin tasoille. Ja siellä hän voi alkaa jatkaa näitä asioita, mitä on tehnyt täällä, tai niitä asioita, joita on jäänyt tekemättä. Ja auttamistyötä, jotka on ollut auttajia täällä, he jatkaa auttamistyötä siellä. Ja sitten he voi kuiskia sitten jälkeenjääneille, mitä apuja he saavat. Eli energiat virtaa kyllä. Ja sitten he jatkaa, kunnes sitten seuraavan kerran syntyvät taas uudelleen. Että siinä voi mennä aika kauan, että voi mennä jopa 100 vuotta ennen kuin seuraavan kerran syntyy. Ja sitten ihminen saa sieltä entisestä elämästä, jos hän on ollut lahjakas vaikka musiikissa, niin hän saa niin aikaisten elämien, jos hän on ollut harrastanut sitä musiikkia. Eli ihminen voi 9 eri elämää kehittää jotain, niin kuin hänen taitojaan vaikka tai tietoja. Joo. Eli voi olla jopa 8. elämän muusikko ja 9. tai kielitieteilijä, opettaja. Joo. Eli se on hyvin jännittävää. Eli ei mikään ei katoa ja ihminen on jälleen syntyvä. Niin kuin tämä on minun katsomukseni, mutta todellakin niin kaikki ihmiset ei jälleen syntymään usko. He ajattelevat, että tämä on ainutkertainen juttu, mutta joka tapauksessa se kuolema on kaikille se omakohtainen kokemus, että sitä me emme voi välttää. Mutta siitä ei pitäisi olla huolissa, että kyllä yläkerta meistä huolen pitää. Kiitos Tiina loistavasta vastauksesta ja kiitos myös keskusteluhetkestä. Tärkeitä linkkejä laitamme myös tietoboksiin tämän videon kuvaukseen. Kiitos myös teille rakkaat katsojat ja katsotaan ketä seuraavalla kerralla haastatellaan.